No niin, testis. Arttu Lindemann, litku. Joo. Läikkylitku. Ja banaani. No niin, banaani myös. Joo, no niin, testaa. No niin. No niin. Haisu. Vittu, että on pahaa. Anna Maista itse. No niin. Onko se niinku Varo se tarttuu se tussi sun naamaan. Tai siis käteen. paskalta? No niin, hei, maistapas. No niin. Ei vittu, tää on paha. Tää on paha. No niin, banaani. Näytä banaani. Kuinka syödä banaani Aidops TVn tyyliin? Näytä meille, Tuukka. No niin, katos tätä. Ei vittu. Niin syö se. Banaani. No niin, kattokaa. Ei vittu. Ei vittu. Haluut syödä? 2 euroa vähän niinku. 2 euroa hyvin meni. Kaadessa. No niin. Haluatteko te juomista? Ja puolikkaan banaani. Okei. Ei vittu. Joo. Mikä pohjaa? Ei vittu. No niin, lopeta kuvaa niin. Tässä me näemme. Hyi helvetti. 2 euroa 25 senttiä. Mihin tämä kaikki päätyi? No. Banaanin ja Arttu Lindemanin litkuun. Kiitos.